Ei, nyt tulee paha. Turvaväli. Aika vai? No, paha turvaväli. Tää. No ai se fiksu, että joku jättää turvaväli, mut... Vaikea siihen olla menemättä. Tosi vaikea. Hyvä väli jää käyttämättä. Niin ja jos sen välin arvio on väärin, niin sehän on vaarallista. Parempi on, ettei jätä ollenkaan. On se niin vaikea. Tuo on vaikea. Tosi vaikea. On. On vaikea. Tosi vaikea. On. On vaikea. Tosi vaikea. Mikä meihin fiksuihin ihmisiin menee liikenteessä? Paras apu suomalaisten energian säästöön. Isover. Nauti Plus TV:n tarjonnasta nyt 3 kuukautta pelkällä avausmaksulla 29,90. Tarjous voimassa 30. huhtikuuta asti. Nyt on tanssin taikaa myös netti-TV:ssä. Kaikki Tanssii tähtien kanssa -jaksot, harjoitusten kuviot sekä materiaalia, jota et TV:ssä näe. Hyppää mukaan harjoituksiin ja kurkista kulisseihin osoitteessa mtv3.fi / Tanssii tähtien kanssa. Kodin ykkösen yllätyspäivillä satoja ihania yllätystarjouksia kotiin. Flower tuoli, saatavana useita herkullisia värejä, nyt vain 39,90. Yllätyspäivät kodin ykkösissä.